Ja näin, tervetuloa. Tässä on ensimmäisen maailmansodan linnoittajat. Suomessa mä oon Igor tässä jaksossa Luola-sarjassa. Me mennään Reimarlan tukikohdan luolaan. Ja oikealta löytyy meidän kohde. Tästä näin kohti laskeudutaan yhdyshautaa, jonka alaosa on betonisoitu. Betonituettu alaosa. Tuonne vasemmalle kulkee osittain betonituettu yhdyshauta ja oikealta löytyy meidän kohde. Tästä nähdään jo syvenevä yhdyshauta kohti luolaa, mikä on normaali käytäntö näissä. Mennään tsekkaamaan, miltä toi näyttää. Se on suljettu, mutta meidän onneksi jotkut on murtanut sen auki. Wow. Tämän tukikohdan numero on 35 ja me ollaan puolustusasema 4 selustassa, missä nämä tyypillisesti sijaitsee. Tässä puolustusasemassa lyhyesti jakso on erikseen mun kanavalla, I hope. Tässä on yhdys- ja taisteluhautoja, 2 konekiväriasemaa, 2 tähystysasemaa sekä useita suojahuoneita. Tässä kaakkoiskulmassa, missä me ollaan, niin on kallion louhittu luola. Tää tuossa takana on 48 neliömetriä pinta-alaltaan, ei mikään kummonen. Luolan yläpuolella olevan kallion huipun kyljessä on myöskin kuoppa, joka oletetusti olisi varmaan yhdistänyt tämän luolan alaosan ja yläosan toisiinsa. Tämä on tyypillinen ratkaisu muun muassa Kivikossa, Malmilla, Ormusmäellä. Me ollaan nähty näitä jo aikaisemmin tässä sarjassa, jos sä seuraat. Ja jos et seuraa, niin tilaa tietenkin kanava. Ja lähdetään meidän matkan mukaan tonne syvälle pimeeseen, koska kukaan muu ei ole niin hullu, että tekisi tätä, paitsi minä. Lähdetään tsekkaamaan, miltä toi näyttää. Tää on aika paksu kalliokatto tässä päällä. Ollaan nähty kyllä isompiakin Kivikossa esimerkiksi. Ja mennään tsekkaa tästä näin. Tässä olisi ollut betonisoitu sisäänkäynti. Wow, tähän mutkistuu. En mä halu mennä tuonne. Terävää. Olen mun pääni tähän vittu. Nyt me ollaan sisällä. Joo, ja tää on ihan kompaktin kokoinen luola. Saatko kuvan siitä? Tää ei... Joo, ja tässä me nähdään, kun tää itse asiassa nousee tonne ylöspäin. Käydään tsekkaa. Wow. Täällä on jotkut juopotellut, mutta ei ole niin villiä kuin joissain paikoissa. Ei ole sohvaa, ei mitään. Ruumis löytyy, no ei. Tää on aika leveä ja laaja. Ne olisi luultavasti jotenkin... Olisiko tää ollut monihuoneinen sitten mahdollisesti? Tai sitten ei. Tästä näin. Me mennään ylös vielä tsekkaamaan se kuoppa, koska se kuoppa, mikä on tämän yläosassa, olisi yhdistynyt tähän paikkaan. Tossa se nähdään. Joo, samanlainen kuin Kivikossakin. Tossa. Ne aloitti jo sen työstön. Olisiko muuta kohtaakin? Onks tossakin myös? On joo. Jos on kuvattava. Tässä ollaan menossa tämän luolan yläosaa ja luolan vasemmalla puolella kulkee hienosti muuten mun mielestä yksi hienoimmista näistä jutuista näissä tukikohdissa on tietenkin nämä, niin hieno juttu on nämä kivimuuraustyöt, jotka keskittyi 1915 vuoden tekosiin ennen kuin mentiin suorempaan betonisointiin. Tässä se on, taitaa olla.
Jep, tää on nyt louhittu ja tästä olisi tie kulkenut alas, tää olisi tarjonnut sen suojan, kun sieltä alhaalta olisi noussut. Ja sitten tästä olisi varmaan ollut portaa tähän juoksuhautaan. Se idea, lisäjoukkoi sieltä tähän, mahtava. Ja nyt takas sinne alas. Ja näin, tässä on Reimarlan tukikohta, luola, missä me käytiin. Mä tutustun kaikkiin ensimmäisen maailmansodan tukikohtiin. Tietenkin tilaa kanavaa, jos tykkäät tästä kontentista. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi!